Mistä? Tuoda on. Ei, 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 ei
sulla lappu. Tai muuta vastaavaa tekee. Siinä ei ole mitään taustalla, ei ole hakaneulaa eikä magneettia, että ollaan pistetty tällä tavalla. Siinä on vähän niin kuin keskellä. Sillä tavalla. Koulussa on, että pölyt saa helposti pois. Kun sitten ei voi käyttää sitä. 5 euroa on nää. Tässä on sitten kurkikorvaa. 0,8 euroa. Okei. Tässä paikallisuutta on niin. Tämä mies tietää hirveän. Tässä on kaulakortto kaikki 8 euroa. Nää on hitosen. Pitää olla niin heikko. Pitää olla tietty määrä toista. Joo, kyllä. Ei muuta.